niin aloitetaan ja katsotaan heti tänne arkkuun sientä. Ja otetaan kaksoisklikkiä, niin saadaan noin kaikki tavarat meille itselle. Siemeniä, kaakaopapuja, kivikirves, kalaa, taimia, toinen sieni, peruna, omenan unohdin mainita, hakku. Otetaan nyt hyödylliset kamat tähän eteen. Joo, joten katsotaan. Hei, keppiä me ei laiteta arkkuun. Joo. Me tullaan todella tarvitsemaan todella paljon keppejä myöhemmin. Otetaan tästä nyt tää arkku ja otetaan myös noi soihdut. Otetaan tyhjää tilaa, otetaan ne soihdut kädellä. Lähdetään vaikka ylittää jokea. Ei ruinet-portaalia veden pohjassa. Hei, tuolla on hukkunut. Haloo. Ylemmäs. Uidaan kilpaa hukkuneen kanssa. Hei, happi. No niin. Happea. No niin. Sitten tässä on luola, mutta ei jäädä katsomaan tätä luolaa. Mä haluan mennä etsimään kylän. Tuolla on tuo sama hukkunut yhä. Ei, en aio tappaa tuota lehmää tuolta ruuakseni. Minulla on jo ruokaa. Haloo, suutu minulle hukkunut kuin olisit Iron Golemi. Jaha, et aiot siis tulla. No, mennään. Mistäköhän suunnasta se kyllä saattaisi ehkä löytyä? Ei ehkä mennä tähän suuntaan kovin pitkälle. Käännytään tähän toiseen suuntaan. Mä luulen, että se on tässä suunnassa. Ehkä. En ole varma. Mutta se on mun arvaus. Pujotellaan täältä puiden poikki. Ja no niin, katsotaan. Tuolla on kukkula. Jospa ehkä löytyisi kyllä tuon kukkulan toiselta puolelta. Otetaan tästä puuta. Mä melkein unohdin, että mä tarvitsen niitä keppejä. Jaha. Onpas pitkä puu. Onko tämä loputon? Niin, onko tämä loputon? Ei ole. Mennään alas ottamaan lisää. Hyvä. Tuli just 4 blokin pudotus eikä otettu fall damagea. Joudutaan rikkoa tosta parit lehdet ennen kuin me saadaan toi 1 blogi tuolta. Pölkky siis. Mä en jaksa. Eli miksi noiden pitää mennä just tonne alas? Jos me löydetään kylästä porkkanoita ja perunoita tai jos sellaista ylipäätään löytyy, niin ruinet-portaali, niin oli tuolla, mutta joo, tuolla on kyllä, niin jos me löydetään tieltä porkkanoita tai perunoita, niin sitten otetaan niitä. Niitä voi sekä kylvää että syödä.
Ai, täällä heti ensimmäinen talo oli 2 sängyn talo. Why? Miksi heti ensimmäinen talo oli 2 sängyn talo? No niin, sitten nytten meillä on sänky ja nukuttu. Mä luulen, että mä aion jäädä tänne kylään ja korottaa tästä peräti kaupunkiin, mutta nyt otetaan tästä nämä ruuat. Ja tässä samalla pitääks mun oikeasti ottaa ne jollakin muulla kuin porkkanalla? Tai haluaa mun syövän porkkana mieluummin kuin mun korjaavan porkkanasatoa. Ja kyllä, olen tarpeeksi ystävällinen. Ja aion kylvää nämä porkkanat uudestaan. Ja joo, älkää sitten ihmetelkö, jos mä olen jossakin vaiheessa hiljaa. Koska mä en jaksa sit ihan koko ajan puhua täällä. Ja niin, älkää kysykö miksi. Joo, mä korjaan ton myöhemmin. En ehkä tässä jaksossa, mutta ehkä seuraavassa. Sitten kylvätään näihinkin porkkanasato. Hyvä. No niin. Sitten mennään kaivamaan vähän kiveä, koska me tarvitaan kiveä. Tai no minä tarvitsen kiveä. Mutta tässä vaiheessa katsojat, mä paljastan teille salaisuuden. Mä oikeasti, mä vihaan toteuttimista, niin oikeasti mä tiedän jotain 95% Minecraftista, mutta silti mä tunnen itseni aloittelijaksi, niin tämän sarjan kanssa te saatte kommentoida minulle vapain mielin vinkkejä ja silleen ironia. Niin otetaan tästä ne ironit, niin heti tässä sarjan ekassa videossa mä sanon teille yhden säännön, mikä pätee kaikissa tämän sarjan videoissa. Kun te katsotte näitä videoita, muistakaa tykätä videosta ja suosittelen myös tilaamaan. Sitä ei ole pakko tehdä, koska minulla ei ole vielä varaa timanttiseen tilaajalukuun. Mutta ei kai haittaa, jos mä teen sen smooth stoneista eli sileästä kivestä. Niin sitä sileää kiveä saa helpoiten sulattamalla mulkulakiveä kiveksi ja sitten siitä kiveä sulattamalla, niin siitä saa sileää kiveä. Joten nyt mennään takas ja katsotaan, voidaanko me nukkua tämän sateen läpi. Minä vihaan tätä sadetta. Etenkin jos emme voi nukkua. Katsotaan. Sänky, missä täällä on sänky? Ei. Jaha. En jaksanut etsiä sänkyä, mutta tässä vaiheessa mä aion korjata nämä seinät. Tai ainakin osan tämän seinän
puusta mukkulakiveksi. Ja älkää kommentoiko mukkulakiveä. Joo, mä poistin sen siitä ja nytten mä laitan tohon unohdettuun kohtaan jossakin vaiheessa myöhemmin. Mutta en nyt! Milloin minä jaksan käydä hakemassa tuon, tai no nuo pölkyt nyt. Enkä minä jaksa tältä päivältä korjata enempää noita pölkkyjä. Mä korjan niitä sitten myöhemmin ja opi. Why? Toi hakku oikeesti klikkas sänky tai puuta. Ensiksi mun pitää tehdä älyttömästi lankkuja, että mä saan keppejä, mutta ennen sitä mä teen tietenkin crafting tablen. No niin, ja sitten katsotaan. Täältä crafting table pannaan tuohon ja missä minun sänkyni on? Liian kaukana. Voit nukkua vain öisin. Eikö nyt ole tarpeeksi pimeää, että minä voisin nukkua tässä sateessa? Otetaan täältä nämä pöydät pois ja korjataan tuo. Mä vihaan näitä pöytiä. Mä otin nyt vasta vain noin 2 pöytää pois. Mä laitan niiden tilalle uuneja. Ja sitten mä pistin tänne tosiaan 2 uunia, koska täällä on myös 2 sänkyä. Ja 2 sänkyä on sitä varten, että meille on siis myöhemmin tulossa vieraita tänne maailmaan ehkä. Minä vihaan tuota, että saat tuota puuta vain 3/4 blokista. Tammilautoja tuosta. No niin, sitten katsotaan. Mitä sitten tehtäisiin? Keppejä. Ehkä, joo. Keppejä. Ei ole mitään muutakaan tekemistä ja niitä on yhä yli 100 kappaletta tarjolla. No niin. Nytten se määrä laskee ihan oikeasti. Ja no niin. Nyt me saatiin infinitin. Ei oikeasti loputtomasti niin. Todella paljon keppejä. Mobien varalta otin kirveen esiin, enkä aio pudota tänne. Mä luulin just ikkunan kuvaa zombiksi sisällä. Ei, tuo on työtön kyläläinen. Mutta me tehdään tosta kyläläisestä ehkä myöhemmin Fletchinder, ellei täältä kylästä löydy jo Fletchinderia. Mutta joo. Katsotaas. Niiden zombien varalta. Joo, mitä minä sanoin. Kirves. Typerä zombi. Se vaan tuijottaa tuolla kyläläistä. Ja se iski ensin. Ei ole reilua. Minunhan pitää iskeä ensin. Pelaajilla on aloitusetu. Eikä voi nukkua. Entäs tuo zombi? Yritetään nyt vaan päästä täältä jotenkin pois. Kuten vaikkapa tästä. Hyvin helppoa. Palataan nyt tonne omaan taloon.
haudat voidaan polttaa. Siis näittekö kuinka vähällä toi oli? Mutta mä sain just noin 3, mutta mä tarvittiin just 3. Tänne tulee ehkä kyläläinen. Mutta mä käytän noin 3 ämpäriin. Näette sitten myöhemmin miksi. Elikkä ai, hei! Minähän sanoin, että meille tuli kyläläinen. Oikeesti se kääntyi tuolla sängyssä. Mutta joo, nutkutaan nyt ja sitten ei mennä vielä ulos. Mä tarvitsen lapion. Näette myöhemmin mitä varten. No niin. Ovi auki. Etkö halua mennä sisään, lapsukainen? No niin, nyt me otamme tätä hietaa hieman. No niin, nyt meillä on noin hiedat tosta otettu. Sitten mennään sisälle. Otetaan tuosta nyt tuokin pöytä pois ja sitten älkää kysykö miksi, mutta mä aion oikeasti tehdä tänne sisälle farmin. Älkää kysykö miksi. Mutta joo. Miksi minä laitoin sen takaisin? Miten niin uusi resepti? Pitääkö tällä muka craftata tällä vesiämpärillä? Se pata? Ei. Se ei ole muuttunut. Sitten dirtit, mutta me tarvitaan ensin lisää vettä tietenkin. Haloo, en minäkään mikään typerys ole. Otetaan tästä nyt vähän dirttiä pois, että kukaan ei tallaa noita mennessään tohon toiseen sänkyyn. No niin, me ei tarvita kahta vettä. Pannaan tohon vielä yksi dirtti. No niin, sitten kuokka. Kuokka. No niin, nyt kun me ollaan kuokittu, niin varmaan tohon porkkanoita jo perunoita sittenkin, koska perunoita meillä on tohon varaa melkein juuri. Joo, meillä on vielä 2. No niin. Ja joo, nyt tää video on loppu.